Joo, eli nyt me ollaan, moi, eli nyt me ollaan lähtemässä kauppaan hakemaan mun kaverille apua. Synttärilahjaa ja mennään mummolaan, me mennään meidän koiran kanssa lenkille. Valtteri on meidän kanssa. Eli siis me mennään tämän kanssa. Joo. Ja me otetaan iskää. Me ollaan joku vartti oltu autossa. Mä menen sitten videoita taas jossain vaiheessa. Eli joo, nyt mä oon täällä mummolassa. Mä en kuvannut eilen yhtään, koska mun piti, mutta mä en ehtinyt, koska Valtteri oli silloin tosiaan meillä ja me otin Håkan kanssa lenkillä. Ja se tiedän, että meidän mummolassa on koira, niin tässä mä voin näyttää sen pian. Mutta siis se on meidän vanha koira. Ja nyt mä siis mä olin täällä yön, koska mä halusin, ja tänään on ne Jossu-synttärit, siinä ei tule paljon kylään, mutta juu, mä voin näyttää nyt sen apua, miten mä näytän sen. Mä käännän tätä kameraa vaikka. Eli tässä on se meidän pikkukoiraan. Huuko tänne päin, katsotaan. Tommonen sepeli. Juu. Juu. Tämmönen. Tuliko haukotus? Jotain villakoiraa. Eikö mikä tää on? Ei ainakaan iso. Ei keskikokoinenkaan. Tai pieni kokoinen. Juu. Mä menen sen kaa. Vaikka mä olin just äsken lenkillä, mutta mä menen nyt uusiksi. Sitten mä käyn vaan tuossa ihan lähellä. Juu, nähdään kohta. Eli tässä. Nyt näette, että mä oon lenkillä. Nyt et mene sinne. Pois. Pois. Ota kyllä luskaa. Juu, täällä paistaa ihanasti aurinko. Juu, nähdään kohta. Nyt mä oon täällä Jossun synttäreillä. Ja me mennään ulos kohta kai. Kai. Mut me mennään pelaa jotain ihmeen vesissä. Tää on niinku vesipallo. Ei kun mikä nää on? Vesi-ilmapallo. Ihme vesi-ilmapalloin. Se on näet muu nähdä. Moi moi! Ollaan Jossu-synttäreillä! En mä osaa painia. No niin, aloitetaan. Mä oon tuomari, niin mä kättelen näitä ihmisiä. Malla. Moi. Ja sit te vielä toisianne. Moi Malla. Te vielä toisianne. Paini alkaa! En mä osaa painia! No kyllä sä nyt! 3, 2, 1, painikaa! Ja Marttokin! Ei kun pitäkää mun! Hei mäkin haluan painia! Tää on ihan sairaan hauska! Hei mäkin haluan painia sitten! Mitä sä teet jos? Ai sairas! Ai! Tai Matta menee ihan sairaan minuun. Venna, mä painin sit sisään. Hei! Pauko! Eli siis Aade koittaa saada venlaamaton yli, niin koko tässä on matto. Tässä on matto. Ja sitten toi Venla koittaa saada Aadea pois matolta, koska sitten tästä ei tuista mitään. Vai mitä? No niin, aloitetaan. NYT nyt! Ei! Ei saa ottaa. Okei sit. Tää matto liusui ihan sairaasti. Lähdy sinne. Ja Venla yli. Venla. Jee, mä voitin. Ei. Ei mäkin haluu voittaa. Noniin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Ja moi vaan. Mä lopetan muuten sitten videon tähän painiin, koska tää loppuu ihan kohta. Näin nopeasti! Joo, eli nyt vasta